Kuusipyöräinen ZIL-maastokuorma-auto on palvellut pitkään puolustusvoimia ja siihen liittyy muutamia varsin hauskoja urbaanilegendoja. Kävimme Pornaisissa pienellä koeajolla tällä varsin räyhäkkäällä ajoneuvolla. Tämä ei ole mainos tai kaupallinen yhteistyö, mutta MIL Safari tarjosi mahdollisuuden koeajaa ja kuvata muutamaa ajoneuvoa. Jos sotilasajoneuvojen historia kiinnostaa, niin Museo Militaria tai Panssarimuseo on paras vierailukohde. Mutta jos haluaa päästä ajamaan militarikalustolla, niin Suomesta löytyy useampikin matkailualan yrittäjä, joilla on tarjolla erilaisia ajoneuvoja. Yleisesti ottaen armeijakalustosta puhuttaessa huomio kiinnittyy panssarivaunuihin, tykkeihin ja muuhun taisteluvälineistöön. Mutta taustalla juurikin ZILin kaltaiset työjuhdat pitävät logistiikan pyörimässä. Sanonnan mukaan amatöörit puhuvat taktiikasta, ammattilaiset logistiikasta, ja nyt koet ajetaan erittäin neuvostoliittolaista logistiikan työkalua. ZIL 131 on keskiraskas, yleiskäyttöinen 6x6-renkainen neuvostoliittolainen maastokuorma-auto. Ja kuten luokituksesta voi päätellä, niin se on tarkoitettu erilaisten asioiden kuljettamiseen hyvin vaihtelevissa olosuhteissa. Kaikki 6 rengasta vetävät, mutta tasauspyörästön lukat puuttuvat. Maastoajoa varten rengaspaineita voi säätää suoraan ohjaamosta, ja nokalta löytyy todella tehokas vinssi. ZILiä syytetään polttoainesyöpöksi. 6-litrainen V8-bensakone nielaisee helposti 50-60 litraa satasella. Mutta kannattaa huomata, että ei ne länsimaisetkaan maastokuorma-autot pääse juurikaan pienempiin lukemiin. ZILin valmistus alkoi 1967 ja yli 30 vuoden aikana tuotantolinjalta valmistui melkein 1 000 000 ajoneuvoa. Perusrakenne ei ole juurikaan muuttunut. Lähinnä kyydissä olevaa varustelua on vaihdettu tarpeen mukaan. Moottorina on 6-litrainen V8-bensakone. Muistan, että ZILien varusmieskuskit tykkäsivät aikanaan liimata V8-magatsinen mainostaran johonkin huomaamattomaan paikkaan. Suomen puolustusvoimat hankki ZILejä muutamassa erässä 1973-1991 välisenä aikana, eli iso määrä varusmiehiä on päässyt nauttimaan ZILin pehmeästä kyydistä. Tosin jossakin välissä takatilassa kyydittäminen kiellettiin turvallisuussyistä. Nykyään ZILit ovat käyneet puolustusvoimilla harvinaisiksi. Käsittääkseni aktiivipalveluksessa on enää joitakin pioneerien erikoisajoneuvoja. Iso määrä ZILejä on edelleen varastoituna liikekannallepanon varalta, mutta armeija myös myy vuosittain ZILejä huutokaupassa siviileille. Viimeksi olen ZILin lavalla ollut 90-luvulla varusmiehenä, ja nyt heti perään pääsin ohjaamoon ja saman tien puikkoihin. Ensivaikutelma ohjaamosta oli aika karu, mutta kaikesta näki, että tämä on tarkoitettu työkaluksi kovaan käyttöön. Hallintalaitteet ovat aika yksinkertaiset, ei mitään suuria yllätyksiä. ZIL on vähemmän meluisa kuin odotin. Kyllähän tuo V8 komeasti jyrisee, mutta ihan siedettävällä tasolla kuitenkin.
Kun päästiin metsäreitille, niin Chilin maasto-ominaisuudet tekevät heti vaikutuksen ensikertalaiseen. Jopa meikäläisen ajotaidolla se kiipesi kivet ja kannot ihan heittämällä. Kaikesta näkee, että Chili on tarkoitettu nimenomaan sotilaskäyttöön. Kaikki on vähän isoa, raskasta ja työlästä käyttää. Onhan tämä räyhäkkä peli ajaa. Liikenteen sekaan en kylmiltään tällä uskaltaisi, mutta maastossa erittäin soiva peli. Pääsimme kokeilemaan myös Chilin moottorivetosta vintturia. Eli jos Chilin onnistuu ajamaan jumiin, niin se pystyy nykäisemään itsensä vaivatta irti ihan omin voimin. Chili on palvellut pitkään ja siihen liittyy kaikenlaisia varsin hauskoja urbaanilegendoja. Tässä muutamia esimerkkejä. Chili oli tarkoitettu kertakäyttöiseksi, siksi öljyäkään ei voi vaihtaa. Kyllä Chili on ihan käyttöön tehty. Mil Safarillakin on 70-luvun chilejä ja edelleen täydessä käytössä. Chilissä on öljynpohjassa proppu ja keskipakoöljysuodatin, ihan niin kuin Scanian moottoreissa. Noke kertyy öljystä lingon reunoille, josta se kaavitaan pois öljynvaihdon yhteydessä. Amerikkalaiset insinöörit väittävät, että Chilin moottori on fysiikan lakien vastainen. Tätä legendaa kerrotaan myös Katsista ja Watsista, mutta ihan tavallinen V8-moottori siellä Chilin nokan alla pyörii. Ainoa näkyvin ero Jenkki V8 on, että nokka-akseli pyörii eri suuntaan kuin kampiakseli. Chilissä veto on hoidettu 2 rattaalla, kun jenkkikoneessa se tulee nokkaketjulla. Chilien käyttö on kielletty ympäristösuojelusyistä. Tässä on ihan pikkuisen perääkin. Perussuomalaisten kansanedustaja Oinonen teki 2009 kirjallisen kysymyksen puolustusvoimien kalustosta ja ympäristövaikutuksista. Kyselyn kärkenä oli nimenomaan Chilin polttoaineen kulutus. Chilejä ei tietenkään silloin kielletty. Puolustusministeri vastasi, että PV on hiljalleen siirtymässä länsimaisiin maastokuorma-autoihin, mutta lisäsi, että Chili tulee jatkossakin säilymään erityiskäytössä. Olihan tämä varsin mielenkiintoinen maastoajoneuvo käydä koeajolla. Voin kyllä suositella muillekin. Suunnittelussa on tosiaan tingitty kaiken maailman nykyaikaisista hömpötyksistä, kuten ergonomia, taloudellisuus ja liikenneturvallisuus. Mutta maastossa tämä on kyllä ihan lyömätön peli.